Amazing Player on kiinni kakkosia, sitten tulee tasaista rintamaa, 3 Corazon kompo, 4 Cupido kompo siinä nyt kolmoskamppailussa, lähestyvät hieman Amazing Playeria, mutta kyllä Amazing Player on varma kakkonen ja todella vakuuttava voittaja 2. Kallela Nelson kakkosena, mutta vailla vapaata, ulkoa 2 Grep Mats ja Hakkaraisen talliin, jättipotti, kumpi voittaa? Kallela Nelson kalkkiviivoilla kärki. Aina niin kauheasti kyllä. Ainakin voittoa ajatellen, sillä 3 Amazing Player on mennyt jo menojaan, on ihan ylivoimainen. Sitten tulevat 2 The Big Payback, 1 Edwin Orden, mutta voittaja on jo maalissa 3 Amazing Player. Jarmo Saarela. Johtoon El Indeed Amazing Player Main Stage, seuraavina voittoon 11 Consalvo Ari Moilanen. Alusta loppuun vetää numero 3 Amazing Player. Kallela Ikaros loppusuoralla ollaan 7 Amazing Player pitää muut pihdeissään 3 Sahara True Lies on kakkosena, sitten tasainen rintama, voitto on 7 Amazing Player. Urheaesitystä 1 Way to Go löytää kiritilaa ja haastaa, mutta vakuuttava voittaja 5 Amazing Player. Sen takana 6 Rockwise, toista rataa tulee 3 Trailblazer, kirissä 9 Rocket Tile, takana on 8 Amazing Player, kärkeen nyt tungosta, suoralle johtopaikalla 1 Blackbeard, toista rataa 3 Trailblazer, kolmatta rataa 9 Rocket Tile ja neljättä rataa 8 Amazing Player tulee mukaan kamppailuun voitosta saakka, 1 Blackbeard, toista rataa 3 Trailblazer, mutta aivan omaa vauhtia paiskaa ulkoa 8 Amazing Player. Rataa 11 Jakob K. Boko toissa ulkona kiinni 10 Amazing Player löytää nyt kiritiloja ja syöksyy kolmannelle. 100 metriä runsaat vajat maaliin. Hyvin tulee 10 Amazing Player ja 2 Let's Get ja voittokampo sen kanssa lopulta Amazing Player. Tumasta tippuu 10 Fury's Rain, mutta kolmatta rataa tykittää hurjasti 6 Amazing Player. 2 Lux Weekend Samiral ja 6 Amazing Player irtoavat voittokamppailuun. 2 Lux Weekend Samiral, 6 Amazing Player, maalissa on tasaista! Ja se tulee lujaa, se on 3, mutta alusta loppuun saakka vetää numero 3 Amazing Player, Saarela Sariin. Ja hevoselle kovin tuttu paikka. No joo, kyllä täällä on ennenkin käyty. Niin ja nimenomaan tällä samalla paikallakin on ennen oltu, nimittäin tuossa kevät-talvella, kun täällä oli edellisen kerran Toto 75 kierros, niin myös silloin tuli voitto. No joo, silloin kanssa. Tämä hevonen on kunnossa ja tehnyt hyviä juoksuja ja koko niin kauden. Niin ja jos Jarmo mennään sen verran... 4 Amazing Player kuitenkin hallitsee tilannetta. Takana 2 Westerbu I'm the Man. Ulkoa tulee 11 Marlon Boko. Amazing Player Marlon Boko lähestyy, mutta niin lähestyy maalikin ja sinne ensimmäisenä Amazing Player. Näihin iloisiin kuviin on kiva päättää tämä lauantai. Se on semmoinen virkeä nuori mies. Joo, onko se kotona minkälainen ajella ja reenata? Todella kiva ja rauhallinen. Voidaan Julian kanssa mennä yhdessä. Julia tulee Polina-ponilla ja mä Aimolla, niin Aimo menee sitä vauhtia mitä Polinakin. No niin. No minkälainen seuraaja sä oot? Jännittääkö miten hirveästi? No jännittää. Mun syke on korkeammalla kuin tuolla hevosella varmastikin. Joo, tätä on kysytty sulta aika monta kertaa, että mistä tää on tää vire peräisin. Se on aivan karmessa kunnossa. No mä en tiedä, sitä on Varsasta asti hirveästi reenattu ja sit se vaan niinku... Jostain se nyt sit vaan syttyy. 3 Amazing Player hakee paluuta voittojen tielle. 1 Kallela Ikaros on umpipussissa. 11 Endless Story toisella. Ulkoa koitetaan, ei tavoiteta kärkeä. 3 Amazing Player saa menoluvan. 1 Kallela Ikaros tulee kiukkuisesti. Ehti kakkoseksi. Hopeasta vuolee kultaa 3 Amazing Player. Ja hevoselle kovin tuttu paikka. No joo, kyllä täällä on ennenkin käyty. Niin ja nimenomaan tällä samalla paikallakin on ennen oltu, nimittäin tuossa kevät-talvella, kun täällä oli edellisen kerran Toto 75 kierros, niin myös silloin tuli voitto. No joo, silloin kanssa. Tämä hevonen on kunnossa ja tehnyt hyviä juoksuja ja koko niin kauden. Niin ja jos Jarmo mennään sen verran